Ei siellä ketään ollut. Häh? Mitä? Minne se? No. Häh? Tässä oli joku. Ole se ollut. Jonkun Häh? Ei voi. Ei ole olemassa. Siis kuka tässä oli äsken? Tässä oli ihan varmasti joku äsken. Vois olla. Tähän jos tuunataan sitä vielä. Tästä voisi tulla meidän pääbeissi. Tehdäänkö siihen vähän Vähän rupesi kyllä jännittää, kun tuolla on toi... Katsotaan mitä kaikkea täältä löytyy. Aseiden salainen varasto. Nyt, kun me ei tarvita näitä aseita enää hetkeen, niin jos ne voi laittaa tonne. Jos joku random tyyppi tulee takaisin, niin Sitten on vähän huonompi juttu. Joo. Tällä on hauskaa tehdä. Silta. Liukuputki. Kiipeilyseinä. Toinen liukuputki. Naru. Ihan kun mä olisin nähnyt tuolla jotain. Hei, just tummakaa kattoo. Oliko tuolla joku? Ei siellä voi olla. Mä ihan varmasti Meillä näin. on kahdestaan täällä. No niin, mutta mä ihan varmasti näin täällä jonkun. Meissä sieltä. Ei täällä ole ketään. Mitä? Ihan varmasti nähtiin tuolla jotain. Niinpä. No, Hei, kato. hei. Tässä on varmaan vanhojen asukkaiden. No kyllähän se pitää vettä. Älä mene loppuun. Entä jos tuo on joku kirous? Hei, mihinköhän Juuso meni? Mä äsken olin vielä sen kanssa. Mihinköhän se meni? Mitä? Sieltä se Juuso näköjään tuli. Katsoitko? Joo, no mä vähän mietin mihin sä katosit. Niin, että mennäänkö nyt tekemään joku salabunkkeri, että jos meidän pitää mennä piilosta jotain. Ei täällä oo mitään, mutta ihan vaan sen verran, että tapahtuisi, niin ihan vaan varabunkkeri. Joo, mennään rakentamaan. Hei, nyt mä taisin löytää meille hyvän bunkkeripaikan. Tähän voisi tehdä bunkkeri ihan hyvin voisi tehdä bunkkeri. Joo. Mennäänpä hakemaan Juuso. Mä hakkasin puuta meille. Sulla on meille ihan hyvä bunkkeri. Joo. Tässä on nyt meidän varabunkkeri. Tänne vois vaihtaa ne meidän aseitten paikat. Mä viemässä nää miekat. Missä olisi hyvä paikka? Hei, täällä. Jossakin tässä on. Tähän piiloon vaan. Siinä on piilossa. Ei kukaan näe. Mennään katsomaan sinne beisille vielä. Joo, mennään käymään siellä beisillä. Joo, täällä tää base nyt on. Tässä on tää kirottu paikka. Ei